Sehän on vaan pääasia, että niin ihmiset pääsee näkemään, että kuinka ennen tehtiin näitä vanhoja hommia. Jos missä, niin Suomessa on pitkä ja rikas metsän käytön perinne. Aihepiiristä on taltioitu mittava tietämys sanoin, kuvin ja kirjojen muodossa. Metsämiesten säätiö on myöntänyt vuonna 2011 apurahan Padasjoen ja Lammin metsäseudulla vaikuttavan lentojätkän Reino Halinin metsäisten kädentaitojen taltiointiin. Vuosi 2012 on merkittävä filminteon kannalta Reinon täyttäessä 75 vuotta. Kuvauksista ja kuvamateriaalin leikkauksesta vastaa Pentti Koskinen, apunaan Ritva Koskinen ja suunnittelusta Ilmari Häkkinen, joka myös toimii juontojen lukijana. Käden taidot-sarja sisältää yhteensä 10 perinteistä työlajia, joissa Reino vie katsojan vanhojen työtapojen pariin. Reino Halinin kotitilana on entinen Haaralan torppa Lammin Evon takamailla niukasti Padasjoen puolella. Reino jatkaa pientilanpitoa yhdessä vaimonsa siskon sekä 6 poikansa kanssa, joskin metsäperinteeseen liittyvät tapahtumat eri puolilla Suomea vievät merkittävän osan Reinon työntäyteisistä vuorokausista. Talon pihapiiri kertoo rakkaudesta kaikkeen vanhaan ja ulkorakennuksista löytyy tarvikkeita lähes joka lähtöön. Omavaraisuus on ollut syrjäseudulla selviämisen ehtona, ei vähiten Haaralassa. Mähän niin vuoden aikaa noin 153 päivää ja noita tapahtumia on, kun niin sanon, niin 2 päivän, niin 63 eri tapahtumaa vuosittain noin keskimäärin, että jonain vuonna saattaa pari vähempi olla, että joku jää taikka osuu päällekkäin jonain vuosina on sitten 2-3 enempi, mutta noin keskimäärin, kun mä nyt olen kohta 20 vuotta niin kiertänyt, että sulla meni ja meni.